Venäjän toimintatapa Euroopassa on aikaisempaa aggressiivisempaa ja väkivaltaisempaa, arvioi Viron suojelupoliisi. Jos Venäjä jatkaa toimia samalla tavalla kuin nyt, niin seuraava askel voi olla, että se alkaa käyttää terroristeja ja tappaa ihmisiä, asiantuntijat varoittavat. Mistä tässä kaikessa on kyse? Onko Venäjä jotenkin radikalisoitumassa entisestään? Tästä puhutaan nyt. Paikalla on ex-suurlähettiläs Hannu Himanen ja kokoomuksen kansanedustaja ja pääesikunnan entinen tiedustelupäällikkö Pekka Toveri, tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Niin Pekka, onko näkyvissä merkkejä siitä, että Venäjän toiminta Euroopassa olisi jotenkin muuttumassa? Kyllä, siitä on selkeitä viitteitä. Niin kuin sanottu, nämä viimeiset pidätykset on hyviä esimerkkejä siitä, että se Baltiassa tapahtunut hyökkäys, hyökkäys ja kansallisesti masi Venäjän masinoima, niin kaikki viittaa siihen, että kyllä toiminta ja, ja nimenomaan, että pyritään aloittamaan sekä tämmöinen ihmiseen fyysinen vaikuttaminen, että sitten, sitten valmistellaan erilaiset tota, sabotaisi-iskuja länsisoteleista voimaa tai eu apua avustamiseen liittyviä asioita vastaan. Kyllä. Uh, Hannu, oletko samaa mieltä? Periaatteessa kyllä. Tässä täytyy tietysti erottaa se, että Venäjän puheet ovat entisestään koventuneet. Siinä on niin monta tarkoitusta. Se on pääasiassa, jos ajatellaan suomalaista ja eurooppalaista näkökulmasta, se on informaatiovaikuttamista, jolla pyritään. Esimerkiksi tässä tilanteessa lisäämään Euroopan hajanaisuutta ja, ja päättämättömyyttä sen, sen suhteen, että miten tuemme Ukrainaa. Mutta tämän rinnalla tietysti se erityisen huolestuttava piirre on se, että on merkkejä siitä, että Venäjä on valmis aktiivisiin toimiin, joilla siis aiheutetaan fyysistä vahinkoa ja kohdistetaan mahdollisesti väkivaltaa ihmisiin tai jopa ihmisjoukkoihin. Mm. pitää muistaa, että tämä on osa sitä vaikuttamista. Jos nyt jää pari värvättyä rikollista kiinni ja jäljet johtaa Venäjälle, niin se, sekin on vaikuttamista. Venäjällä on tyytyväisiä, koska nyt lännessä pelätään, koska lännessä tiedetään, että he tekevät tällaista toimintaa. Ja ei Venäjä... he niin ei, ei, se, heillä se ei niin kuin, sille niin suurta merkitystä. Niin he ei pelkää kiinniämistä enää samalla tavalla kuin aikaisemmin. Minkä takia? No just niin kuin sanottu, että he pelaa omilla säännöillä. He tietävät, että länsi ei kuitenkaan vastaa näihin valitettavasti. Mitenkään, mitenkään kunnolla, kun ei tule mitään, ei tule mitään rangaistusta sun, sun toiminnasta, niin silloin sä vain lisät sitä toimintaa. Ja, niin sanotaan, tämä antaa sinulle mahdollisuuden levittää sitä pelkoa ja osoittaa, että me voidaan tehdä heitä, mitä, mitä me halutaan. Mm. Venäjän tiedustelun värmäämiä toimijoita on nyt jäänyt kiinni ihan hiljattain sekä Saksassa että Puolassa. Saksassa viranomaiset kertoivat estäneensä Venäjän operaatio, jossa oli tarkoitus räjäyttää tai polttaa asevoimien kohteessa. Ja Puolassa taas otettiin kiinni mies, jota syytetään salamurhan suunnittelusta. Niin onko tämä Venäjän valmius ihan henkilöön käyviin fyysisiin uhkauksiin ja väkivaltatekoihin kasvanut? No, siltä se vaikuttaa. Mehän tietysti minun kaltaiseni ihminen, ei, minulla ei ole sellaista tietoa, joka, johon voin perustaa arvioni, mutta näiden julkisten arvioiden, myös viranomaisten esittämien julkisten arvioiden perusteella, niin, niin tällainen valmius Venäjällä on, ja se on tietysti se kumpua hyvin syvältä Venäjän ja, ja sen turvallisuuspalveluiden historiasta. Ja niin kuin Pekka juuri sanoi, niin tässä ne ihmiset, jotka, jotka tällaisiin toimiin sitten ikään kuin rekrytoitu ja laitettu asialle, niin he tietävät kaikki riskit, mukaan lukien kiinni jäämisen riskin. Ja Venäjä on nyt vuosikausia toiminut tavalla, jossa se, se hyvin julkeasti toimii. Eli siis semmoinen niin paljastuminen ei ole mikään ongelma, koska se palvelee sitten Venäjän omia tarkoituksia ja se käännetään tässä propagandistisessa informaation aina niin päin, että sitten pyritään maksimaalisesti hämäämään läntistä yleistä mielipidettä. Eli tavallaan niin kuin, niin kuin tämmöinen iskulaus on, että kaikki on mahdollista ja mikään ei ole totta. Ja kyllähän tässä niin suuresti totestaan niin historiallista taustaa. Neuvostoliiton aikana tämä tehtiin ihan samaa. KGP käyttörikollisia tekemään likaisia töitä. Ja sitten pitää muistaa myös se, että eihän tämä sinällään niin henkilön käyvä hyökkääminen mitään uutta. Putinin vallassapidon aikana Euroopassa on toista tusinaa ihmistä salamurhattu. Ja, ja, ja tota Putinin ja Venä Venäjän toimesta totta kai jo sen todistaminen oikeudessa ei ole kauhean helppoa, mutta jäljet johtaa sylt sylttötehtaalle. Tähän asti on ollut etupäässä venäläisiä, just niin kuin pettureita, ja jotain sijoistuupseleita, jotka on lo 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 loikannut tai muita vastaavia, mutta nyt se tosiaan se vaikuttaminen siirtyy myös länsimaisiin ihmisiin. Ja tällä totta kai yritetään pelotella ihmisiä, että, että olisivat hiljaa, eivätkä, eivätkä toimi Venäjää vastaan. Se, se ei ole mitään uutta. Mm. Länsimaisia diplomaatteja vastaan Moskovassa on jo monta vuotta toimittu, peloteltu ja uhkautu. Myös viran on ottanut kiinni kymmenen ihmistä, joiden epäilee syyllistyneen ilkivaltaan Venäjän käskystä. Kohteena oli esimerkiksi sisäministerin ja päätoimittajan autot ja muistomerkkejä. Niin mikä, mikä syy on tällä tavalla harrastaa sabotaasia ja ilkivaltaa esimerkiksi autoja tai muistomerkkejä kohtaan? Sen viimekätinen tavoitehan on ikään kuin järkyttää näiden kyseisten ihmisten ja heidän kaltaistensa ihmisten turvallisuuden tunnetta. Se on... Ö, Jokainen, joka on joutunut minkäänlaisen väkivallan tai ahdistelun kohteeksi, tietää sen omasta kokemuksestaan, miten, miten se voi todellakin ahdis, ahdistaa sanan niin kuin todellisessa mielessä. Elitetään ja pelkoa. Pelkoa. Ja, ja sitä kautta tämä pelkohan on hyvin tehokas väline vaikuttaa ihmisten käyttäytymiseen ja Mm -hmm. Sitten toiveena, odotuksena on se, että se vaikuttaa sillä lailla esimerkiksi toimittajien ja poliitikkojen toimintaan, että he alkavat ikään kuin sovittaa omaa käytöstään mm. ja toimintaansa sellaiseksi, että se ei ikään kuin niin sanotusti provosoisi tällaisia ta tapahtumia, vaikka, vaikka siis se on, se on juuri se tämmöisen, tämmöisen vaikuttamisen tavoite. Tässä, vo, tässä voisi käyttää tällaista Venäjän turvallisuuspalveluiden vanhaa konseptia kuin refleksiivinen kontrolli, eli saadaan eri tavoin painostamalla ihmiset toimimaan juuri sillä niin kuin omasta aloitteestaan sillä mm. tavoin kuin tämä vaikuttaa, eli Venäjä haluaisi heidän käyttäytymään. Mm. Viro ulkomaan päällikkö Kaupo Rosin varoitti saksalaisen lehden haastattelussa, että Venäjän hyökkäykset ulkomailla ovat uusi ilmiö, jos trendi jatkuu, on vain ajan kysymys, kun ihmisiä aletaan tappaa. Niin, mitä ajattelet tästä? Onko näin? Kyllä, olen oon ihan samaa mieltä. Niin sanottu, että Sota ei mene Venäjän kannalta kuitenkaan hyvin, vaikka se tänä vuonna nyt on niskan päällä ja pystyy valvottamaan jonkin verran alue, ä, alueita, mutta, mutta pitkällä aikajänteellä tämä syö Venäjän taloutta ja se syö Venäjä sisäisesti, sisäisesti. Ja nyt taas, kun Yhdysvallatkin pystyy vihdoin viime apupaketista päättämään ja näyttää, että länsi löytää sitä yhtenäisyyttä, niin, niin tota, painetta tulee tehdä, tehdä, tehdä jotain. Ja, ja niin kuin sanottu, kun ei, ei tule mitään. Kyberhyökkäyksen, informaatiohyökkäyksen, fyysisen hyökkäyksen, Pitää muistaa, että Venäjän sotilastoista on tsekin tasavallassa. Joitakin vuosia sitten asevaraston kaksi tsekkiä kuoli Bulgarissa toisen. Ja niitä ei ole rangaistu oikein kunnolla millään tavalla. Niin minkä takia sä sitten niinku yhtään rajoittaisi sitä omaa toimintaansa. Niin Eli kauan kuin jos... sitä, niin sitä rankaisua ei tule, niin, niin kauan toiminta jatkuu ja se kiihtyy koko ajan. Eli jos Venäjä alkaa tappaa ihmisiä ulkomailla, niin kehen tämä kohdistuu? Mitä he voivat olla? No periaatteessa ihan kuka tahansa, tah, tahansa, joka on niin kuin, toimii näkyvästi Venäjää vastaan tai sitten sattuu olemaan niin ohisvahinkoja tulee. Et jos hyökätään johonkin sotilasammusvarastoon tai sotilaskulutusta vastaan, niin kyllähän siinä voi tapahtua vaikka mitä. Mm. Pidetkö Hanno Himanen tätä todennäköisenä tai mahdollisena? Kyllä se mahdollista on, mutta siitä huolimatta en haluaisi liikaa dramatisoida tätä tilannetta, että esimerkiksi että pitäisi ruveta pelkäämään Venäjän tämänkaltaisia toimia. Mutta totta kai siis sen tiedän, tiedämme nyt näiden julkisten ulostulojen valossa, niin kuin esimerkiksi tämä Viron suojelupoliisin tuore raportti, että että viranomaiset ovat hyvin valppaina ja, ja seuraavat tätä toimintaa ja ikään kuin ennaltaehkäisevästi iskevät, eli siis, siis pidättävät, seuraavat ihmisiä ja pidättävät ihmisiä tilanteessa, jossa on syytä epäillä, että he suunnittelevat tällaisia toimia, että, mutta Venäjän toiminta Ukrainan sodassa, siis tästä hyökkäyksestä, tästä suurhyökkäyksestä lähtien, helmikuusta 2022 lähtien osoittaa sen, että että sen Venäjän johdon ja, ja turvallisuuspalveluiden ja sotilasorganisaation tapa ajatella on hyvin toisenlainen kuin meillä lännessä on. Siinä ihmishenki esimerkiksi, ei edes venäläinen ihmishenki paina paljon mitään. Se on, se on hyvin kyyninen, hyvin erilainen tapa ajatella kuin meillä on. Mm. Toivottavasti oikein hyvä huomioida, että eikä tarvita pelkäämään. Se, se, se on pahinta, että annat Venäjän toiminnan vaikuttaa omaan toimintaan, koska se on niin kuin, kuin syömään käskensä, että tähän pelittää. Eikä meillä ole mitään syytä pelätä. Meillä on hyvät, hyvin toimivat turvallisuusviranomaiset, jotka seuraavat tilannetta, ja niin kuin nämäkin kiinni ja on osoittanut, että ne on torjuttu jo ennalta ne, ne Venäjän yritykset. Mm. Kyllä, mutta kuten tuossa äsken sanoit, niin tosiaankin on esimerkiksi näitä loikkareita salamurhattu Euroopassa. Niin minkälaisiin operaatioihin tai yrityksiin meidän pitäisi nyt varautua Venäjän taholta? No me tässä, niin kuin, että meillä on Turun valppaana seuraa Venäjän toimintaa ja tärkeintä on tietenkin se, että pitää tietenkin Suomessa muistaa, että meillähän Turun poliisi, suojelupoliisi ja muut vastaavat on hyvin pieniä verrattuna muihin länsimaihin, niin väestöönkin verrattuna, niin vähillä resursseilla. Siinä on tärkeintä ihmisten, niin kansalaisten, meillä on 5,6 miljoonaa sensoria pit, kulkee pitkin tätä, tätä, Suomen maata, että ihmisten valppaus siinä ja että kerrotaan, että tässä on jotain kummaa tapahtuu, että viranomaiset pääsee kiinni näihin tapahtumiin. Koska viranomaiset ei ehdi joka paikassa olemaan. Mm. Viranomaiset pääsevät kiinni ja on estänyt näitä, mutta onko Venä lännen vastaus näihin tapahtumiin riittävän voimakas? Pitäisikö tehdä vielä jotain? No siis jos puhutaan tällaista, tällaista sabotaasi-iskuusta, niin ee, nähdäkseni niihin on reagoitu kyllä hyvin jämerästi. Tietysti sitten esimerkiksi käynnistyvät oikeusprosessit ovat länsimaisia oikeusprosesseja, jotka kestävät pitkään, jossa tehdään huolellinen tutkinta ja niin edespäin. Se kuuluu asian luonteeseen, mutta, mutta nämä ennalta ennaltaehkäisevät toimet on, on, hyvin tärkeitä, että sen takia siis esimerkiksi Viron suojelupoliisi ja, ja monet muut turvallisuusviranomaiset tulevat myös julkisuuteen näillä arvioillaan. Hyvin harkitusti, koska se on se, sillä viestitetään Venäjälle, että me seuraamme teidän toimintaan, toimintaanne hyvin huolellisesti. E, mutta jos, jos ajatellaan, että minkälaisia toimia on odotettavissa, niin sanoisin näin, että, että e, vain mielikuvitus on tässä rajana. Siis me emme pysty ennakoimaan sitä, mitä voisi tapahtua. Siis jos, jos käytetään sanaa sabotaasi, siis tämmöinen tihutyö, voisiko näin sanoa, niin sehän voi olla ihan minkälainen tahansa. Se voi olla fyysinen isku, jossa käytetään aseita, kohdistetaan väkivaltaa yksittäisiin ihmisiin tai useampiin ihmisiin, ihmisjoukkoihin. Mutta se voi olla myös kybersfäärissä digitaalisin keinoin tapahtuvaa sabotaasia, jolla voidaan aiheuttaa erittäin vakavaa häiriötä ja vahinkoa tämmöisiin elintärkeisiin järjestelmiin jotka tietojärjestelmät erityisesti on haavoittuvia ja, ja e, e, viranomaiset ja yritykset on e, tietysti hyvin tietoisia tästä, mutta, mutta puolustaminen e, digitaalisia hyökkäyksiä vastaan on, on, hyvin haasteellista joka kaikissa oloissa. Tässä just viime viikolla on no, tavoinnaista hakkeritiskin parin amerikkalaisen pikkukaupungin vesilaitoksiin ja aiheutti siellä ongelmia. Eli ne koko ajan meidän keskeistä digitaalista infrastruktuuria, etsii sieltä heikkouksia, että voivat sitten iskeä meitä vastaan. Mm -hmm. Osa tekijöistä näistä sabotööreistä on värvätty sosiaalisen median kautta. Ja nyt esimerkiksi äh, Chatham House-ajatuspajan House Venäjä-asiantuntija Keira Gilles arveli verkko haastattelussa, että on vaarana, että Venäjä alkaa mobilisoida Euroopassa oleskelevien terroristiryhmien jäseniä. Niin mitä kautta, mitä me tiedetään siitä, että miten Venäjä rekrytoi näitä tekijöitä? No, mehän emme sitä tiedä. Kier Giles viittasi, viittasi, tähän tunnettuun ö, tosiasiaan, että Venäjä, Venäjän viranomaiset, ovat pitkään, itse asiassa Venäjää suorastaan, itse Venäjää hallitaan tämmöisessä ihmeellisessä verkostossa, jossa on mukana poliitikot, poliittinen johto, turvallisuuspalvelut ja järjestäytynyt rikollisuus, joka, jota sitten ruokkii korruptio, joka Venäjällä, Venäjällä läpäisee koko yhteiskunnan. Ja tätä samaa metodia Venäjä on, on oppinut ja jo aikanaan Neuvostoliitto käytti ulkomailla tämmöisissä aktiivisissa mm. operaatioissa, jossa värvätään siis esimerkiksi rikollisia. Se on, se on, siinä on tämmöinen monipolvinen ikään kuin ö, ketju, jossa se ja häivytetään täysin ja, ja sitten rikolliset tekevät, mitä tekevät sopivaa palkkiota vastaan, kun, kun, mm -hmm. kun näin sovitaan. Ja tällaista tapahtuu ja, ja, esimerkiksi nyt sitten erilaiset eurooppalaiset ja, ja Euroopassa olevat muualta tulevat terroristiset ryhmät, niin on hyvin otollinen kohde tässä suhteessa, koska he tarvitsevat rahaa ja aseita. Jos semmoisia on tarjolla, niin he tekevät, voivat tehdä tällaisia niin kuin toimeksiannosta erilaisia iskuja. Se on, se on realistinen arvio, mutta kuinka todennäköisesti tällaista tapahtuu, niin se on, se on sitten aika lailla toinen kysymys. Mm. Kuinka todennäköisesti, Pekka Toveri, sabotaasi tai muu? väkivalta kohdistuu lähitulevaisuudessa myös Suomeen? No, nyt pitäisi Suomea ensisijaisena kohteena, että, tämä on, on vähän haastava toiminta, toimintaympäristö, ympäristö Venäisiä täällä ei niin kauhean paljon ole ja, ja ihmiset on valppaina, valppaina ja, ja pää, pääasiassa kuitenkin on tää Ukraina tässä se suurin kysymys. Suomea, Suomea rangaistaan NATO-jäsenyydestä muilla keinoilla, pakolaissa että käyttämällä ja siellä löytyy muita keinoja, mutta nyt, nyt just tämä Ukrainan apu ja siihen liittyvä, se menee tuolta Puolasta ja Keski-Euroopan kautta, niin, niin ehkä sieltä löytyy ne ensisijaiset kohteet, missä päästään parhaaseen vaikutukseen ja, ja kyllä siinä on aina se, että Suomi, Suomi on aina ollut vähän haastava kohde. Kun meitä tökitään, niin me, me vaan muutetaan vahvemmiksi. Mm. Niin tietysti kaikki puhuu itärajasta ja tästä pakolaisaseesta, niin mitä sieltä on nyt sitten odotettavissa? Minkälaista tulevaisuutta? More the same, eli lisää sitä samaa, että kyllä se tilanne tulee pysymään pitkään. Mehän, siis Meillähän ei ole mitään vaikutusmahdollisuuksia siihen, mitä Venäjän siis rajan tuolla puolen tapahtuu. Ja Venäjä on tätä testaillut, muistamme hyvin sen, sen vuosien 15-16 loppuvuoden ja alkuvuoden sen talvikauden, jolloin Suomeen ja Norjaan järjestettiin tämmöisiä turvapaikanhakijoita – tai silloinkin välineellistettiin siirtolaisia niin kuin, niin kuin nyt on tapahtunut. ja e, Tämä on yksi monista aseista – ikään kuin Venäjän keinovalikoimassa, ja se tulee jatkumaan. Nythän eduskennossa keskustellaan tästä käännityslaista rajalaista, jolla voitaisiin käännyttää näitä ihmisiä suoraan, ja siinä on juridisia ongelmia. Hannu Himanen, mitä mieltä sinä olet tästä? No se on hyvin hankala kysymys, koska on aivan selvää, niin kuin on todettu, että nämä nämä pakolaissopimukset, joihin perustuen siis, siis kansainvälinen suojelu on, valtioita velvoittava kansainvälisen oikeuden normi, niin se on, se on tehty, laadittu tilanteessa toisen maailmansodan jälkeen, joka oli aivan toisenlainen kuin tänä päivänä. Eikä silloin ajateltu, että joku valtio voisi aktiivisesti käyttää hyväkseen ikään kuin pakolais, pakolaisen asemassa tai heikossa asemassa olevia ihmisiä. Nyt olemme siinä tilanteessa kansainvälistä keskustelua käydään siitä, mitä näille pakolaissopimuksille pitäisi tehdä vai pitäisikö mitään. Itse olen sitä mieltä, että niitä pitäisi kyetä muuttamaan sillä tavoin, että tämä välineellistytty maahanmuutto, jos tällaista termiä käytetään, niin tehtäisiin laittomaksi ja asiaksi, joka siis ei enää Nämä, nämä pakolaissopimukset eivät enää niin kuin kattaisi sitä, vaan että valtioilla olisi oikeus ö, suojautua. No, nyt meillä on tilanne, jossa nämä, ö, tämä kansainvälinen sopimusrakennelma on entisellään ja siinä on aukkoja, joita Venäjä hyödyntää. Ja, ö, ö, niin kuin meidän ulkoministeri muun muassa on todennut, että että tässä nyt muut EU-maat katsoo hyvin tarkkaan Suomea, että miten me tämän asian ikään kuin juridisesti ratkaisemme. Se on hyvin vaikea kysymys, koska, koska niin kuin tässä hallituksen esityksessäkin todetaan, niin, niin se on perustuslain kanssa ristiriidassa. Mm. Ja e, kysymys on kansallisesta turvallisuudesta, joka, joka kuitenkin on se e, varmasti e, sanoisin pääosin kautta koko poliittisen kentän se, se yhdistävä tekijä, mutta sitten näkemykset eroaa sen suhteen, että mitä kansallisen turvallisuuden hyväksi voidaan tämmöisessä tilanteessa tehdä, mutta ehdottomasti minusta tämä, tämä lakiesitys pitäisi saada, äh, saada lävitse. Sehän on hyvin, äh, se, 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 lakihan ei tarkoita sitä, että Suomi ryhtyy torjumaan turvapaikanhakijoita, vaan, vaan se antaa Hallituksille, viranomaisille mahdollisuuden toimia poikkeuksellisissa tilanteissa. Mm. Onko se laki menossa läpi? Siellä on tietysti vaaditaan viisi osan enemmistö ja siellä on puolueita, jotka ei sitä kannata. No kyllä, mä uskoisin, että siinä tehdään tarkistuksia, tarkistuksia ja nimenomaan halutaan suojella muun muassa niitä rajaviranomaisia, että ne rajamiehet ei joudu siitä, kun hallitus tekee sitä, mitä hallituksen pitäisikin tehdä, eli vastaa suomalaisten kansalaisten turvallisuudesta ja Suomen kansallisesta turvallisuudesta, niin että se vastuu ei mene sinne rajalla seisovalle rajamiehelle. Mutta sitten kun nämä tarkistukset on tehty, niin kyllä mä uskon, että se laki, laki menee läpi ja uskon, että pääosa ihmistä ymmärtää, että eihän tämä... Ihminen, joka värvätään jostain, jostain Lähi-idästä, se maksaa 6000 euroa, että se, se ostaa viisumio lentolippuun päästäkseen Moskovaan, josta se maksaa tuhatta euroa lisää, että se pääsee Suomen rajalle. 30 nuorempi nuore, mieshenkilö. Ei se nyt ihan ole se, mitä, mitä varten nämä aikanaan nämä hänen naisten ihmisten auttamiseksi luodut, luodut lait on tehnyt ja kansainväliset sopimukset on tehty. tehty ja, ja, tota, ja kun ne on turvallisuusuhkia. Mm. Siellä joukossa on. Meillä on näyttö vuolta 15-16 ympäri Eurooppaa ja Suomeenkin, että, että, että sieltä tulee väkeä, jotka, jotka on turvallisuusuhkia. Ja sitten me on, meillä on kyllä velvoitteita myös EU-maata, koska niin kuin nyt on nähty jo tässäkin nämä, näistä ihmisistä, jotka, jotka tuli ylitte tuossa viime vuoden loppupuolella, niin, niin tota, niistähän on jatkanut Eurooppaan iso kasa ja, ja hävinnyt. Ei ole mitään kuvaa, että missä ihmiset on. Niin kyllä, meidän nyt pitää kyetä kontrolloimaan, ketä ihmisiä tänne tulee ja, ja pitää ne kontrollissa ja, ja tota, niin kuin sanottu, suojata Suomen kansallista turvallisuutta. Mutta samaan aikaan totta kai halutaan pitää huolta hänen näistä ihmisistä. Nyt meidän pitää keksiä uudet keinot tehdä sitä. Onko se, että ne, niitä hänen ihmisiä katsotaan niistä lähtömaissa ja valitaan sieltä niitä ihmisiä, joita me halutaan auttaa ja näin edespäin. Se, että niin kuin sanottu, eihän tänne rajalle, tuonne pohjoiseen yhtäkkiä metsästä ilmestynyt, ei sieltä ilmesty, ilmesty tota, näinä nänä, nänä, nänä riuduttamia tautien. tautien tota, heikentämiä lapsiperheitä. Sieltä, sieltä, tulee sotilasikäisiä nuorehkoja mieshenkilöitä etupäässä. Niin, mm. niin, Venäläislehti Isvestia kertoi perjantaina, että Venäjä aikoo sijoittaa Iskander-ohjusjärjestelmiä Suomen rajaan lähelle Karjalaan. Niin mitä tästä pitäisi ajatella? No, oma käsitykseni en tietysti ole sotilasasiantuntija, niin kuten Pekka tässä vieressäni, niin mutta mutta oma käsitykseni on se, että, että tämä on ihan puhdasta informaatiovaikuttamista, koska tämä ei ole mitään uutta. Tällainen mahdollisuus on, on venäläiseltä taholta todettu jo toistakymmentä vuotta sitten aivan avoimesti julkisesti. Ja sitä paitsi Iskander on ohjusjärjestelmä, joka, jonka ensinnäkin kantama on niin pitkä, että sen ei, ni, niiden, niitä ohjuksia ei tarvitse sijoittaa aivan Suomen rajan Tuntumaan päinvastoin, voisi sanoa, että se on sen verran kuin ymmärrän sotilastekniikasta, niin se, se, se on niin kuin loogisesti täysin järjetöntä. Siis jos Venäjä haluaisi ikään kuin uhata Suomea näillä ohjuksilla, niin se viimeinen paikka, johon näitä ohjuksia haluttaisiin sijoittaa, on se rajan läheisyys, niin kuin kenraali Ohraaho tuossa, tuossa totesi julkisesti, että että ihan hyvä, että ne tuodaan Suomen rajan läheisyyteen, koska silloin ne ovat meidän asejärjestelmiemme helposti ulottuvissa niin, että ne voidaan helposti tuhota. Eli, eli tämä on siis sellaista tyypillistä venäläistä disinformaatiota, jolla halutaan vaikuttaa suomalaiseen mielipiteeseen ja ikään kuin todistella suomalaisille, että että, että nyt kun liityitte NATOon, niin, niin, niin teitä, teitä uhataan kaikin tavoin, että tämä on niin vastatoimi sitä kohtaa. Mutta se, tämä ei, tähän ei tarvitse oikeastaan niin kuin, se, siitä ei tarvitse hätkähtää, eikä, eikä se mielestäni ole mikään, mikään todellinen uhka Suomea kohtaan. Joo, tämä mitenkään muuta tilannetta. Venäjän pohjoisella, pohjoisella, laivastolla ja Itämeren laivastolla, laivastolla molemmilla on alusyksiköitä, missä on kalibristeluohjuksia 2000 km kantamalla. Me ollaan jo Venäjän pitkän kantaman aseiden vaikutuspiirissä. Ei tämä muuta niin tilannetta, Tilanne juuri millään. Niin kuin tuossa hyvin tuotiin esi esille, niin sen takia niissä Iskanderin uusimmissa ohjuksissa on pitkä 2000 km kantama, että ne voidaan ampua niinku turvalliselta etäisyydeltä niihin maalialueille. Ja, ja, taktisesti mitään typerämpää ei olisi kuin tuoda niitä lähelle Suomen rajaa, mutta niin kuin sanottu, tämä on, tämä on, tämä on Tota, tota. Näytösluontoista. Tämä on näytösluontoista informaatiovaikuttamista ja yleisönä on tosiaan suomalaiset, yleisönä on oma kansa, jolle voidaan todistella, että nyt kun suomalaiset, suomalaiset olivat niin tyhmiä ja, ja, ja tota, antoivat poliittisten johtajansa viedä heidät Washingtonin viedä heidät käskyläisiksi, niin me suojaamme kansaa suomalaisten aggressiolta ja, ja näytämme voimaa. Mm. Hei, puhutaan hetki vielä tuosta Yhdysvaltain apupaketista. Yhdysvaltain kongressi hyväksyi nimittäin tässä pitkään jumissa olleen apupaketin Ukrainalle ja Ukraina on nyt saamassa noin 60 miljardin dollarin edestä lisää apua, eli 55 miljardia euroa, niin mikä merkitys tällä on? Sillä sille on suuri merkitys juuri nyt ja niin kuin olemme kuulleet, niin Yhdysvallat on itse asiassa valmistautunut siihen, että ensimmäiset erät voidaan toimittaa välittömästi. Ja erityisen tärkeää on se, että, että Yhdysvallat on nyt ö, sanojensa mukaan, ilmoituksessa mukaan, valmis toimittamaan tällaisia pidemmän kantaman Atakaan sohjuksia, joilla ö, sitten ehkä on myös merkitys sen suhteen, mitä Euroopan keskeiset sotilaasti vahvat valtiot voivat toimittaa. Et tietysti se mielenkiintoinen kysymys on se, että vaikuttaako tämä. Saksan kantaan taurusohjusten suhteen. Nythän siis tässä on tämmöinen vähän absurdi keskustelu ollut käynnissä, jos, johon on osallistunut myös ulko, Yhdysvaltain ulkoministeri, että, että Ukraina tämän, tämän kannan mukaan ei saisi käyttää saamiaan aseita kohteisiin, jotka sijaitsevat Venäjän alueella. Mutta se mielenkiintoinen kysymys on se, että Kertsin Salmen silta on rakennettu alueelle, joka on laillisesti Ukraina-aluetta. Eli, eli, jos Ukrainan sallitaan, niin kuin minusta on itsestään selvää, että sillä on oikeus pyrkiä valtaamaan takaisin Venäjän laittomasti haltuunsa ottamia alueita, niin esimerkiksi Kertsin salmen sillan tuhoaminen on tästä katsannossa, tässä katsannossa täysin laillista, luonnollista ja, ja Ukrainan oikeuksien mukaista esimerkiksi YK peruskirjan valossa. Mutta niin tai näin, niin tämä Yhdysvaltain apupaketti antaa suurta helpotusta Ukrainan sotaponnisteluille nyt tässä lähikuukausina ja tänä vuonna. Jos sitä vielä lisää Euroopan maiden, EU-maiden tai Naton eurooppalaisten jäsenmaiden Tuen lisääminen, niin, niin öö, tämä kohtalon vuodeksi Ukrainan näkökulmasta nimetty vuosi 2024 saattaa sitten kuitenkin olla vuosi, jos, joka, joka saattaisi merkitä käännettä tässä sodassa, mutta mehän emme tiedä. Siis tilanne ei ole hyvä Ukrainan kannalta. Mm -hmm. Ja sen takia että tämä, tämä apu tuli ikään kuin kreivin aikaa, Viime aikoina ollaan kuultu tosiaan aika paljon huonoja uutisia tuolta rintamalta Ukrainan kannalta. Ja nyt kuitenkin tosiaan uusia aseita tulee, sieltä tulee, arvioida, että tulee, tulee esimerkiksi pitkän kantaman ohjuksia nyt, niin tuleeko käänne? No mä tiedän nyt mutta sanotaan, että voidaan stabiloida tilanne, niin tänä vuonna Venäjä on vahvempi, koska se on saanut sen asettelun, se pystyy nopeammin, koska on diktatuuri, siellä voidaan käskeä asioita, siviili, saa kärsiä, kun tuotetaan aseita. Ne on pystynyt rekrytoimaan enemmän sotilaita kuin Ukraine, niin ne on niskan päällä tänä vuonna. Ja, ja, yrittää ratkaisun tänä vuonna. Ja, ja hyökkäävät lailla rintamalla ovat pystyneet valtaamaan alueita, niin tämän paketin avulla mä uskon, että Ukraina pystyy pysäyttämään sen hyökkäyksen. Tahtoo sanoa, että sota, eikä, eikä, Ukraina joudu pakotetuksi rauha, talvisotarauhaan, mm. jolloin sota jatkuu pidemmälle ensi vuodelle, ehkä kahteen kuuteen, ja se pitkä sota, liian pitkä sota ei ole Venäjällä hyväksi, ei sitä kestä. Ja tämä, niin avu, tässä avussa on tärkeää sekä se, se avun määrä, Pelkästään sotilainen apu, suora, suora materiaalituki on kai 36 miljardia, ja, ja kun Suomi, Suomi on tota Euroopassa ehkä eniten niin kuin, äh, materiaalia hankkiva suhteessa, eniten materiaalia hankkiva valtio, puolet menee materiaalihankintoihin, mihin kukaan muu ei taida oikein pystyä pystyä, niin tämä vastaa niin kuin 12 vuoden poisvoimien hankintoja tämä paketti. Se on niin kuin mittava, määrästä mittava paketti ja se on psykologisesti erittäin tärkeä. Mm. Ukrainalle, että he, heitä he, on hylätty, Amerikka kuitenkin tukee venäläisille, että vaikka kaikesta mittavasta vaikutelmasta, mitä ne on tehnyt sinne Amerikan suuntaan, sitten huolimatta he eivät iske iskemään tähän. Ja, ja tämä on tärkeää sen takia, että Eurooppahan tukee Ukrainaa enemmän, kun katsotaan sekä siviili- että sotilastukea, mutta Euroopalla just niin kuin ei ole määrää siihen sotilastuven antamiseen. Puhutaan tauruksista, niitä on jotenkin satoja. Mm. Tarmin taktikalla, missä jenkeillä on tuhansia varastossa, eli he pystyvät määräisesti tuottamaan sellaista massaa, massa, mihin Ukra Eurooppa ei pysty nyt vastaamaan tulevaisuudessa, ehkä kun tuo saadaan tuolta ylös. Niin, Yhdysvallathan on venyttänyt tätä sen takia osittain, että tämä pelätään, että tämä lisää eskalaatiota. Ja esimerkiksi Sergei Lavrov on sanonut, että lännen tuki lisää ydinsodan mahdollisuutta. Niin onko tämmöinen eskalaatio riski kasvanut nyt sitten? Tai kasvaako se näiden lisääntyneiden apupakettien myötä? No tämähän on, tämähän on, venäläistä disinformaatiota, että, että Ukrainan tukeminen Ukrainan laillisessa puolustustaistelussa olisi eskalaatiota. Eskalaatiota on Venäjän hyökkäys ja sen jatkuminen ja se, että Venäjä pyrkii valtaamaan lisää alueita. Ja itse en näe tässä Yhdysvaltain tapauksessa niin tätä eskalaation välttämisajatusta lainkaan takana. Siis siinähän on takana tämä hyvin mutkikas sisäpoliittinen tilanne, jossa entinen presidentti, tuleva presidenttiehdokas Donald Trump – on, on ikään kuin kaapannut republikaanipuolueen merkittävän osan haltuunsa ja vaikuttaa kongressin päätöksentekoon, siis kongressin ulkopuolelta hyvin voimakkaasti. Mm. Ja, ja siihen on monia syitä. Se on hyvin, hyvin monisyinen ja, ja vaik osittain vaikeasti ymmärrettävä se tilanne, mutta kyllähän me sen tiedämme, että että Donald Trumpilla on hyvin kummallisia ajatuksia siitä, miten Venäjään pitäisi suhtautua. Ja hän nyt näytti pehmentäneen kantaansa Ukrainan tukemisen osalta, joka sitten antoi puhemies Mike Johnsonille tilaa viedä nämä apupaketit äänestykseen, ja ne menivät läpi mutta miksi Trump toimi näin ja, ja, mistä on kysymys, niin sitä me emme tiedä. E, monethan sanovat nyt, että, että, tämä oli viimeinen Yhdysvaltain tukipaketti, mitä tullaan näkemään tosi pitkään aikaan. Siis nyt, nyt tästä eteenpäin Yhdysvaltain sisäpolitiikkaa varjostaa tuleva, tulevat presidentinvaalit, joiden tulos on, on epäselvä vielä, jää nähtäväksi mitä tapahtuu niin tämmöisessä tilanteessa eh, on hyvin vaikea odottaa, että Yhdysvallat olisi kovin aktiivinen ja proaktiivinen toimija suhteessa Ukrainan sotaan mm. ja, Jos Donald Trump valitaan Yhdysvaltain presidentiksi, niin äh, hänellä on tietysti Ukraina-avun suhteen ajatuksia, mutta myös Naton suhteen. Mm. Niin miten se vaikuttaa Ukrainan apuun ja Natoon? Se voi vaikuttaa Ukrainan apuun, että se, se voi tosiaan mennä vaikeammaksi, va varsinkin jos sota menee huonosti Ukrainan kannalta, niin, niin Trumpin näkemys on, että, että se on huono bisnes tukea maata, joka ei jo hävinnyt sodan. Mutta en mä usko, että se Naton, Naton suhteen niin paljon vaikuttaa. Että, että pitää, pitää muistaa, että niin kuin edellisellä Trumpin tuota, presidentin kaudella, niin tosiasia on se, että vaikka Trump puhuu, mitä puhuu, niin se sanomahan on, Bussin hallinto, aloitti sen, että Euroopassa pitää kantaa enemmän vastuuta. Obama jatko, kukaan ei kuunnellut. Trump ruvettiin kuuntelemaan, kun hän esitti asiansa vähän eri tavalla, sanotaan näin. Mm. Mutta tosiasia kuitenkin se, että, että Trumpin, Trumpin presidenttikaudella niin Yhdysvallat käytti yli 6 miljardia dollaria etukäytösvarastointiin, infrastruktuurin rakentamiseen Euroopassa, toi kolme prikaatia lisää joukkoja, aktivoi armeijakunnan esikunnan, teki enemmän Euroopan puolustuksen kuin oli tehty 30 vuoteen. Ja, ja vaikka Trump, tota, Yhdysvallat on su, suurvalta ja super, supervalta, ja supervalla on supervallan intressit. Yhdysvaltojen intressit ei millään, missään tapauksessa ole Eurooppa, jota dominoi Venäjä. Jos ne joutuu Kiinan kanssa Tyynellämerellä taisteluun, niin takauvi ei voi olla auki, ja, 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 niin että tota Venäjä täällä dominoisi ja iskisi, mm. pukuttaisi selkää. Kyllä Yhdysvallat pysyy Natossa, vaikka Trump sitä ei ymmärtäisi, niin 80 prosenttia kongressista sen ymmärtää. sehän takia hän teki vain lain, että presidentti ei voi erottaa USA Natosta. Et USA kyllä on sitoutunut Euroopan puolustukseen ja, ja pysyy täällä. Kysymys on, heille onko resursseja siihen. Mm. Et Ronald Reaganin aikana puhuttiin kahden ja puolen konseptista, eli, eli asevoimilla pitää olla kyky käydä kahta suursotaa ja yhtä pienempää konfliktia yhtä aikaa. No tänä päivänä heillä on kykyä välttämättä edes puoleen toista jos ne sitoutuu Tynlemerelle, niin kyky sitten käydä suursuutta Euroopassa menee. Eli eurooppalaisten pitää nostaa kykyä ja sitä ne on yrittänyt amerikkalaisesti sanoa meille jo vuosikymmeniä, että nostakaa nyt hyvänen aikaisen oma kyky, kun teillä rahaa on, niin hmm. että te pärjäätte, pärjäätte ilman massiivista amerikkalaista apua. Hyvä. Tuota, kiitos oikein paljon teille herrat tästä keskustelusta. Kiitoksia. Kiitos. kiitos. kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!